Moikka, mä oon Aino. Moikka, mä oon Eerika. Me tultiin vähän tänne Ainolle vähän blogijuttuja tekemään teille. Vihdoin kaikki, mitä te olette paljon pyytänyt, niin vihdoin saatte kaikki yhdellä videolla. Ollaan yritetty toteuttaa, mitä olette toivonut. Mitäs kaikki me ollaankaan tehty. Meikkiä, hiusta ja asuja ja vähän vinkkejä teille, mitä te olette paljon kysellyt blogeissa. Se miten mä tai mikä on mun semmonen perusmeikki, niin periaatteessa mulla on aina vähintään meikkipohja ja sitten aurinkopuuteria tai poskipunaa. Tosi usein tosi simppeli. Et meikkivoide, poskipuna, aurinkopuuteri, sitten pikkasen korostetaan kulmia ja ripsari, jos ei ole ripsejä pidennyksiä. Ja sitten ihan ohut eyelineri, välillä vähän paksumpi tai kissamainen. Mulla on myös sama, että kunhan se pohja on silleen tosi tärkeä. Ja sitten mulla on myös vähän tummenan kulmia ja sitten laitan just ne eyelinerit. Niin. Hiukset mä monesti just laitan tälle kiharalle. Mä viihdyn tässä kaikista eniten, kun tää on semmonen niin ilmava ja helppo, ettei tarvi niinku miettiä, että hiukset on huonosti. Se vaan on. Ja mullakin on sen verran toi tuuhea tukka, niin se vaan leijailee tuolla. Ei tarvii tupeeraa tai muuta, niin se on ihan... Et mullakin oikeastaan, että mulla on joko tukka auki, yleensä jos on auki, niin kiharalla. Tai sitten tämmönen kireponnari tai sitten nuttura. Ihan fiiliksen mukaan ja asun mukaan, että mihin sopii niin kuin mikäkin. Mun tyyli koostuu tosi paljon just semmosesta rokahtavasta tyylistä. Tykkään tosi paljon nahka, niitit, vetskarit ja sitten samalla mä tykkään tosi klassisesta tyylistä. Se on ihan hauskaa, että mä oon joskus, mut voin nähdä niin kuin jakkupuvussa ja näin. Ja sit mä voin olla vaikka niinku rikotuissa sortseissa, nahkatakis, lippis päällä. Mulla on just se rokahtava, että on paljon niinku piikit on semmonen niinku tosi mun juttu. Sitten taas välillä on just se rento minä, eli on tennarit, on farkkuu. Vähän kanssa yhdistelee joskus tennareiden kanssa, on nahkatakkia. Sitten on taas just semmonen niinku klassinen, semmonen, että on just semmonen tosi naisellinen ja sitten on taas välillä semmonen värikäs, että on vähän väripilkkuja tietyissä tosi tai ihan kokonaan. Niin. No, vuosien varrella mun tyyli on muuttunut silleen aika paljon. Mut kyllä mullakin toi, että miten mä oon muuttunut niin ihan hurjasti, että on ollut vaiheet, kun mä oon kuuntelin jotain heavy-musiikkia, jota ei ehkä uskoisi musta tällä hetkellä. Sitten tuli aikaa kulunut, musta tuli semmonen Pissa-Liisa. Se tuli se vaihe, oli tosi paljon meikkiä, oli nudehuulet, oli valkosta tuolla ja oli niinku se massa, tuli se mikä kaikilla oli. Se on niinku tähän päivään on tultu, kaikella on se tarkoitus, että jostain syystä mekin ollaan, pitää käydä läpi, pitää käydä kaikki läpi ennen kuin löytää sen oman. Niitä kuvia kattoo nyt, mä just etin niitä kuvia olisi jäljellä. Ne on just semmosia, että kun mä tykkäsin tosi paljon, mä aloin tykkää muodista ja tyylistä, mutta oikeesti kun ei vaan osannut yhdistellä, niin mä vaan jotenkin, että no tää on kiva väri tän kaa, mä katsoin, että mä silleen voi herranjesta. En laittaisi välttämättä enää, mutta silloin se oli kiva. Niin se mieli muuttuu ja ihminen kasvaa. Niin. Kaikki lukijat kysyy, että voiko tulla moikkaa tai että näki jossain, että olisi halunnut tulla moikkaa ja näin, että... Ne ei välttämättä uskalla. Niin, jonkun takia. Ei välttämättä uskalla. Joo, mäkin olen Big Boxissa töissä, niin se jotenkin helpompi. Musta on oikein kiva, että ne piristää monesti tosi paljon päivää, koska ne jää ihan juttelee, varsinkin jos on hiljaisempaa tai ihan kassallakin vaikka sanoo, että moi, mä luen sun blogia. Niin. Että... Mäkin kävin yhdessä kaupassa ja oli just semmonen huono hiuspäivä ja huono meikkipäivä ja niin oli semmonen vähän maassaolo, että kun mikään ei tänään onnistu, niin yksi lukija tuli, se oli aivan innoissaan ja sanoi, niin se oli vielä töissä siellä kun mä kävin, että sulla on niin ihana blogi, kehu ihan hirveästi ja mulla tuli ihan niin kuin, että miten joku kehuu mua nyt kun mä näytän tältä. Että tulee semmoista tuttavuutta myös blogin kanssa. On tullut paljon niin oikeasti kavereita, on tullut hyviä ystäviä, että niin kuin, on paljon plussapuolia, enemmän kuin niitä huonoja. Et hyvin pieni osa on sitä niinku, huonot kommentit, mitä tulee, että kannattaa vaan niinku seuraa omia haaveita ja jos blogikin kiinnostaa vähän, niin kannattaa edes kokeilla. Muuten sä et tiedä, että
kannattiko vai ei. Niin, että sitäkään niinku ei se aina avaa uusi ovi, mutta se on semmoinen oma ilmaisumuoto, että musta niinku se on ihanaa, kun se saa niinku ilmaista muotia ja kertoa omia ideoita ja tuunausvinkkejä ja se on semmoinen yksi mahdollisuus, harrastusmaininki. Niinku, kannattaa kokeilla, jos vähänkin tuntuu ja luottaa omiin taitoihin ja mitä osaa.